Mä tiedän, että tämä voi olla jonkun verran kontroversiaali asia sinällään, mutta olen nähnyt sen niin kuin esimerkiksi just pääomasijoittajien omistamisyhtiöissä, millä tavalla. Tervetuloa Romakka-podcastin pariin. Romakka on podcast taloudesta, kasvusta, yrityksistä ja yhteiskunnasta. Minulla on ilo ja kunnia saada tänne vieraakseni Patrian tuore toimitusjohtaja Panu Routila. Tervetuloa. Kiitos kovasti. Mä ajattelin, että puhutaan tänään siitä, että mitenkä tuommoiseen tehtävään päädytään, mikä on se urapolku, se aina ihmisiä kiinnostaa. Sitten puhutaan Patriasta. Vähän mikä Suomea vaivaa ja mitä meidän pitäisi yhteiskuntana ja yrityksenä tehdä paremmin. Miltä tämä kuulostaa? No niin, mennään sillä. No niin. Ensin Panu Routila, Patrian toimitusjohtajaksi nimitettiin tässä keväällä sinut, mutta olet tehnyt tosi pitkän monipuolisen uran yritysmaailmassa. Jos ei nyt CVtä luetella, voi niitäkin aikaisempia tehtäviä sieltä tuoda esille, mutta mikä sut on tuonut tähän pisteeseen? Millä tavalla tuommoiseksi yritysjohtajaksi tullaan? No, mulla oli siis 11-vuotiaana jo selvää, että mä menen kauppakorkeakouluun opiskelemaan. No niin. Pikkupoikana mä olin saanut isovanhemmilta osakkeita lahjaksi ja silloin jo seurasin niiden osakkeiden kurssikehittymistä ja silloin olen päättänyt, että kauppakorkeakouluun menen. Eihän sellaista urapolkua voi suunnitella, miten se menee. Se etenee ja on huomannut, että on pää kestänyt ja on ollut ideoita aina viedä eteenpäin ja hyvin erilaisia tehtäviä on ollut, hyvin erilaisia oikeastaan yhtiöitä on ollut tässä uran aikana. Ja nyt tämäkin tuli sitten taas vähän yllättäen tämäkin tehtävä mulle oikeastaan. Ja siinä vaiheessa, kun multa sitä kysyttiin, että jos mä ottaisin tämän tehtävän, niin mä sanoin, että mä tarviin viikon aikaa miettiä, että otanko mä sen. Ja menin kotiin ja sanoin vaimolle, että mulla on viikko aikaa miettiä, että mulle ehdotettiin tällaista hommaa. Ja vaimo sanoi mulle, että mihin sä sitä viikkoa tarvitset. Eikö se ole selvää, että sä haluat siihen lähteä? Niin. Sitten mä ilmoitin, että lähden. Ja Patria oli jo tuttu yritys, kun olit hallituksen puheenjohtajana toiminut. Ja se on siinä mielessä erityislaatuinen yhtiö, että siinä ollaan kuitenkin myös hallituksen puheenjohtajanakin voidaan olla jo aika hands on siinä näissä kaupoissa ja neuvotteluissa, koska puhutaan hallitusten kanssa. Joo. Ja varsinkin tässä nyt on ollut, niin kuin siis sanotaan sen helmikuun 2022 jälkeen, niin on ollut isoja asioita tekeillä ja pöydällä jatkuvasti. Hyvin isoja asioita. Me tutustuttiin paremmin aikanaan, kun olet Konecracein toimitusjohtaja ja isoa globaalia kansainvälistä fuusiota teit silloin kanssa. Onko tämä kansainvälisyys ollut sun uralle myöskin semmoinen? Se on ollut, mä muistan, että nuorena jo oikeastaan silloin kauppakorkeassa opiskellessa, niin päätin, että mä haluan ulkomaille töihin jossakin vaiheessa. Ja me oltiinkin sitten itse asiassa perheen kanssa ensin vuosi Brysselissä, sitten 3 vuotta Pariisissa ja sen jälkeen vielä Chicagossakin. Niin. Se oli hyvin olennainen osa sitä uraa oikeastaan silloin. Ja siitä on jäänyt todella paljon oppia, ymmärrystä, kulttuurien ymmärrystä, erilaisten toimintatapojen ymmärrystä. Ja siitä, miten täytyy olla ekstrovertti ja aktiivinen, jotta saa oman asiansa esille. Niin. Joku sanoikin tässä podcastissa aikaisemmin kertoi, että tämä kansainvälinen kauppa on kuitenkin semmoinen, että isoja kauppoja kun tehdään, niin 7. kerta tapaamisella on ensimmäinen kerta, kun voidaan ruveta kauppoja oikeasti hieromaan. Tämä vaikka ollaan virtuaalisessa maailmassa ja Teamsit ja muut toimii, niin tämmöinen henkilökohtainen tapaaminen ja tavallaan luottamussuhteiden rakentaminen on kuitenkin tärkeää. Kyllä se tarvitaan, ei onnistu muuten. Niin ja kulttuurin tuntemus on tärkeä, koska samat säännöt ja puhetavat ja kättä päälle sopimiset tai muut, niin mitä Suomessa voi olla tottunut tekemään, niin maailmalla tehdäänkin eri tavoin. No, näin on. Ja se täytyy sopeutua siihen ja ei yrittää pelkästään sillä suomalaisella tavalla, vaan maassa maan tavalla. Niin. No puhutaan kohta tai myöhemmin podcastissa tästä myöskin vertailua suomalaisista yrityksistä ja yrityskulttuurista ja muiden maiden yrityskulttuurista ja tästä kasvusta. Mutta jos seuraavaksi puhuttaisiin vähän Patriasta.
Patria on Suomen puolustusteollisuuden lippulaiva ja valtion enemmistö omistava yritys, joka on tietysti meidän maan turvallisuudelle ja puolustuskyvylle keskeinen toimija. Millä tavalla sä toimitusjohtajana kuvailisit Patriaa? Patria on puolustusvälineyhtiö, mutta myöskin teknologiayhtiö. Innovaatiot on meidän ihan ytimessä. Meidän tietysti yleisimmin tunnetut tuotteet on nämä meidän panssaroidut miehistön kuljetusajoneuvot, mutta meillä on paljon muutakin, on passiivitutkajärjestelmiä, meillä on satoja ohjelmistosuunnittelijoita, meillä on insinöörejä, me ollaan paljon muutakin. Oli hieno nähdä, että ihan pari päivää sitten julkaistussa tutkimuksessa niin Patria todettiin 5. halutuimmaksi työnantajaksi tällä hetkellä. Et se osoittaa sitä tilannetta, missä ollaan. Et me ollaan haluttu työnantaja, mutta me pysytään siihen vastaamaan sitä kautta, että viime vuonnakin niin nettolisäys oli yli 500 henkeä kaiken kaikkiaan. Niin, tässä tämä puolustusvoimien vanha slogan "Tee työtä, jolla on tarkoitus" on varmasti niin kuin ajankuvana myös Patrian työnantajakuvaa parantanut, koska te todella teette sellaista työtä, jolla on tarkoitus. Kyllä. No, kasvuluvut on ollut aika huimia viime vuosina. Joo, siis viime vuonna liikevaihdon kasvu oli 32% ja tänä vuonna niin absoluuttinen kasvu on samaa luokkaa. Et se on aika kovaa kasvua. Me ollaan nyt melkein 3 kertaa isompia kuin mitä me oltiin vuonna 2021. Eli kasvu on ollut kovaa ja nähdään, että se jatkuu sellaisena. Tänäänkin itse asiassa, nyt kun tätä äänitetään, niin tänään on Liettua just julkistanut presidenttinsä suulla, että aikovat tilata meidän ajoneuvoja ja ihan mittava määrä. Onneksi olkoon. Kiitos. Ja tämä on hieno juttu, että tässä näin niin kuin Itämeren ympärysvaltiossa koko ajan yhä useampi valitsee saman ajoneuvon ja tämän suomalaisen ajoneuvon, koska tämä yhteistoimintakyky ja huolto ja kaluston tavallaan liikkuvuus, niin se on entistä tärkeämpää tässä liittouman puolustuksessa. Kyllä. No tämän lisäksi vielä täytyy sanoa myöskin, että alkuviikosta me julkistetaan tämmöistä uutta asiaa, eli meidän yhteistyö Nestain tekoälyohjelmistotalon kanssa siitä, että me tehdään niin kuin droneit ja osa ohjelmistosta ja heiltä tulee se tekoälyohjelmisto siihen lisäksi. Nyt tämmöisellä tarjoamalla halutaan päästä niin kuin siihen segmenttiin vielä tarkemmin sisään. Ja paljonko tänä vuonna siis toi Patrian liikevaihto tulee olemaan ennusteen mukaan? Me ei olla pörssiyhtiö, mutta ei me silti tulla kertomaan niin kuin etukäteen, että mitä meidän liikevaihto on. Me tiedetään se itse, mikä meidän ennuste on. Eli viime vuonna oli 1,1 miljardia oli viime vuonna. 1,1 miljardia viime vuonna. Joo, no niin, siitä voi vähän haarukoida mittaluokkaa. Siitä voi haarukoida. Ja 4200 henkeä suurin piirtein on tällä hetkellä. Joo. No tämä sodankäynnin muutos ja murroshan on ollut ilmeinen tässä Ukrainan sodan kautta. Että kun sanoit tuosta droonien valmistuksesta, niin itse huomasin tuossa viime kuussa sellaisen merkittävän merkkipaalun, joka tullaan varmaan sotahistoriassa myöhemmin huomaamaan merkittävänä kohtana, jossa Ukraina valtasi venäläisten asemat ja otti vankeja ilman, että yhtään henkilöstöä oli paikalla. Että oli autonomisia droneja ja kauko-ohjattuja droneja. Pelkästään koneet valtasivat asemaa ja otti vankeja. Tämähän on aivan poikkeuksellinen muutos. Kuulostaa aivan science fictionilta. Joo, se on merkittävä muutos tässä ja tietysti tähän liittyvää tarjoamaa me halutaan nyt kanssa lähteä tekemään. Tämän lisäksi vielä, mitä sanoin äsken tästä meidän Nest AI-yhteistyöstä, niin nyt Pariisissa alan messuilla, niin onko se nyt 2-3 viikon päästä, niin me julkaistaan tämmöinen raskas miehittämätön ajoneuvo meidän Telan-ajoneuvon pohjalta. Ja tämäkin on aika merkittävä asia. Sellaisia ei oikeastaan ole maailmassa vielä olemassa. Niin, tämmöinen oikein raskaan sarjan drooni. Niin, kyllä. Joo, näin on. Ja maalla kulkeva. Maalla kulkeva, joo. Kyllä nämä maalla kulkevat ajoneuvot on myöskin droonit ollut tuossa Ukrainan sodassa yksi merkittävä tekijä. Kyllä. Ja kaiken kaikkien, kun katsoo, mihin toi sota on menossa tälläkin hetkellä tuolla eteläisellä rintamalla, niin siellä on Mariupolin, Bedranskin on sinne yli 100 kilometriä rintamalta, mutta niiden välinen maantie on tällä hetkellä käytännössä Ukrainan droonien hallussa, että sitä on hankala huoltoreittinä käyttää. Niin
onhan tämä niin kuin syvyys tullut aivan uudenlaiseksi. Tai Joo, nämä killzoneit rintamalinjojen välissä on jo 10 kilometriä kyllä, kokoisia, jossa ei oikeastaan kukaan voi liikkua. kyllä. Niin tämä on muuttanut tätä taistelukenttää Kyllä. täysin. Ja sitä varten meillä täytyy olla myöskin siihen sopiva tarjoama, mutta tietysti se ei poista sitä tarvetta edelleenkään niille miehistön kuljetusajoneuvoille, koska niitä sitten taas tarvitaan myöskin. Erilaisia variantteja tosin ehkä kuin mitä aikaisemmin. Joo, tässä innokkaimmat on todenneet, että on ollut semmoista niin kuin vanha sodankäynnin teknologia ja sitten uusia pitäisi panostaa vaan tähän. Totuushan on se, että molempia tarvitaan. Kyllä. Tarvitaan niin kuin tätä peruskalustoa ja sitten tätä uutta Kyllä, toimintakykyä. molempia tarvitaan. Ja Patria panostaa ilmeisesti aika paljon tutkimukseen ja kehitykseen omasta liikevaihdosta. Varsin paljon. Sekin on itse asiassa luku, mitä mielellään kertoisi, mutta sitä me ei haluta kertoa, jotta ei pysty näkemään tarkkaan, että minkä suuruisia määriä me tehdään tutkimus- ja kehitystoimintaa, mutta varsin mittavia lukuja kyllä on. No. Koska innovaatio on sen kasvun pohja. Niinpä. Ja sitä tarvitaan, niitä innovaatioita. Ilman innovaatioita niin kasvu on hankala saada. Totta kai niin kuin, on olemassa niin kuin helposti skaalattavia bisnismalleja palveluissa ja softassa ja tällaisessa, mutta näissä niin kuin raskaammissa asioissa niin tarvitaan innovaatioita, joille sitten se kasvu perustuu. Yhteispohjoismainen puolustus, tähän liittoumassa mukanaolo ja kaikki on tärkeää. Ja tämähän toteutuu myös Patriassa hienosti, kun on Kongsberg toinen 49% omistaja, jos oikein Joo, muistan. ja jos ollaan ihan tarkka, 49,9%. 49,9%, että Suomen valtion omistusosuus on vain niin kuin symbolisesti enemmän. Mutta tietysti merkittävältä osalta on lopulta päätösvallassa. Ja mä haluaisin siihen sanoakin oikeastaan, että tavallaan meillä on erittäin hyvä omistajapohja tällä hetkellä. Se tuo meille paljon lisää, että valtio on suoraan meillä omistajana, Suomen valtio. Mä haluan kiittää kaikkia niitä poliitikkoja, virkamiehiä, jotka ovat olleet myöskin tukemassa meidän vientiponnisteluissa. Että se on hienoa työtä, mitä kaikki tekevät sen eteen, että päästään myymään. Se tuo Suomeen työtä, se tuo Suomeen kasvua. Kyllä. Ja tietysti joku voisi sanoa, että eihän tämä ole kaikkein se kivoin maailman aika ja tapa, millä se kasvu tulee, mutta otetaan tästä tietysti Suomessa kaikki irti. Ja kyllähän Ukraina on senkin osoittanut, että sota ei ole muuttunut siitä kuitenkaan miksikään, ja tämä turvallisuus ja puolustus, että sota on edelleen niin kuin teollinen ja logistinen taistelu ja innovaatiotaistelu. Kyllä. Ja se kotimaisen tavallaan puolustusteollisuuden kapasiteetti ja tuotantokyky on merkittävä osa sitä koko maan puolustuskykyä, että kaikkea kalustoa ja muuta et voi vaan tuoda kriisitilanteesta ulkoa. Joo, ja sen lisäksi vielä niin kuin huolto ja ylläpitokyvykkyys on myöskin tavallaan se jatkuva kyvykkyys on äärimmäisen tärkeää. Niin, ja tälleen niin kuin Venäjän naapurimaana niin realiteetti tunnustaen, niin Suomelle on erityisen tärkeää, että meillä on tavallaan mahdollisimman laaja valmistus- ja huoltokyky meidän kalustolla. Kyllä. Koska ollaan logistisesti hieman hankalassa paikassa. Niin, kyllä, näin se on. Joo, no mitä millä tavalla sä näet vähän laajemmin? Patria on nyt Suomen puolustusteollisuuden lippulaiva, mutta meillä on nyt meillä on hienoja muitakin yrityksiä sinne yllä syntynyt viime vuosina, uusia startuppeja. Moni tämmöinen niin kuin vakiintuneempi muilla toimialoilla oleva yritys on omaa teknologiaansa kaksikäyttötuoteiksi tai ihan puolustusvoimille tuonut. Miten sä näet tämän koko yritysekosysteemi Suomessa tällä hetkellä? Ja siis mun mielestä on hienoa ensinnäkin, että moni yhtiö, joka ei ole edes ajatellut olevansa puolustusvälineen alalla, on keksinyt niin kuin kaksikäyttöajatuksia ja tällaisia. Ja just tosiaan, oliko se muutama päivä sitten, muun muassa Betolar julkisti tämmöisen niin kuin infrastruktuurisuojausratkaisunsa. Ja se on hyvä esimerkki siitä, että yhtiö, joka muuten on ehkä traditionaalisemmalla alalla, niin pystyy tällä tavalla niin kuin tuomaan jotakin uusia ajatuksia, sellaisia, jota tarvitaan tässä maailmantilanteessa. Mutta se on myös osa tätä innovaatiota. No, miten sä oot kokenut tämän yhteistyön? Puolustussektori, voiko mennä klusterina tuonne maailmalle ja tarjota kokonaisratkaisuja ja tarjoamaan? Niin... No mun mielestäni esimerkiksi PIA tekee äärettömän hyvää työtä siinä, että on mukana vientiponnisteluissa ja ei ponnistele pelkästään niin kuin Patrian eteen, vaan koko suomalaisen puolustusvälinekentän eteen. Suomessa on tällä hetkellä
muistaakseni Piassakin noin 300 jäsenyritystä ja niitä oli varmaan alta 100 kappaletta 3-4 vuotta sitten, reilusti vähemmän, niitä on tullut paljon lisää ja pian tehtävä on auttaa myöskin tässä, mutta kyllähän meillä on meillä johtavat poliitikot ja virkamiehet auttaa myöskin tässä työssä aika hienosti kaikkia yrityksiä itse asiassa. Kyllä, ja Keskuskauppakamari järjestää suurta puolustusteollisuuspäivää. Meillä on täällä paljon erilaisia puolustusklusterin tapahtumia, ja juuri tässä tapasin muun muassa erään maan suurlähettilästä, joka kertoi, että heidän merivoimien komentajansa olisi tulossa Suomeen, ja hän kysyi, että voidaanko me niin kuin tämän alan puolustusteknologiayrityksiä koota yhteen tänne kauppakamarille. Mä sanoin, että ilman muuta. Ilman muuta, se on just sopivaa tehtävää esimerkiksi Keskuskauppakammarillekin. Kyllä. Hyvä. No puolustusteollisuus kontribuoi tällä hetkellä osaltaan kyllä tähän niin kuin tavallaan Suomen kasvuun ja vauhdittaa tätä käännettä, mikä meillä on ollut menossa nyt tämän viime talven ja tämän kevään aikana Suomen taloudessa. Mutta sitä käännettä on odotettu pitkään. Meillä on ollut värinää pois lukien niin 18 vuotta reaalista nollakasvua per capita. Eli suomalaiset eivät ole vaurastuneet, kun muut Pohjoismaat tai verrokkimaat on vaurastuneet. Mikä tämä niinku diagnoosi sinulla yritysjohtajana on ja tästä Suomen taloudesta, että mikä Suomessa on ollut se jarru, joka on pitänyt 18 vuotta taloutta? Joo. Mä yleensä enkä halua ehkä lähteä tässä niinku hirveästi analysoimaan sitä, mikä on ollut pielessä ja minkä pitäisi mennä. Nämähän on monimutkaisia asioita sinällään, mutta muutamia asioita voisi sanoa, mitä niinku positiivisen kanssa kannattaa ajatella. Et ensimmäinen on tietysti se, mistä tuli muutama sana jo sanottu, innovointi ja innovaatioiden tekeminen. Et kun uusia keksintöjä, tai ei tarvitse olla edes keksintöjä, kun innovaatioita tekee, niin kyllä niille se kysyntä löydetään, kunhan lähdetään markkinoimaan myöskin. Toinen asia on se tavallaan se aikaansaamisen nälkä, että ei olla niinku liian vähän tyytyväisiä, vaan haetaan vielä enemmän ja haetaan vielä lisää. Ja täytyy olla uskallus tehdä niitä, että on se sitten yritysosto tai uudelle markkina-alueelle meneminen tai tällainen. Totta kai ne on riskejä, mutta jos ei niitä lähde tekemään, niin ei saa mitään aikaa saavutuksia. Eli pitää ottaa riskejä, ja sitä liike-elämä on, että otetaan riskejä, mutta laskelmoituja riskejä. Et ei pistetä niinku kaikkea likoon, vaan otetaan riskejä ja lähdetään hakemaan sitä kasvua. Niin. Onko siis Suomi hyvä toimintaympäristö yritystoiminnalle yleisesti? Kyllä mä näen, että erittäin hyvä toimintaympäristö. No mitkä meidän kilpailuetuja on? Joo, annetaan se sitten taas poliitikoille tehtäväksi luetella sitä, mutta Suomi on hyvä paikka toimia kuitenkin. Niin, osaava työvoima on olemassa ja vakaa tavallaan yhteiskunta ja oikeusvaltio, joka ei ole enää tässä maailmassa aivan itsestään. Kyllä, ja Suomella on hyvä kaiku tuolla maailmalla, että sitä on niinku kiva liikkua maailmalla suomalaisena. Niin, no tämä on tietysti Keskuskauppakamarin viesti ollut, että pidetään Suomi kilpailukykyisenä. Se on se yhteiskunnan ja poliitikkojen tehtävä, että meidän toimintaympäristö kestää vertailun Ruotsiin ja Tanskaan ja Hollantiin vaikkapa, jotka on semmoisia yhteiskuntia, joiden teollisuuksien kanssa me paljon kilpaillaan. Et benchmarkkaamalla tämä varmaan parhaat käytännöt yhteiskunnallisestikin löytyy. No entäs sitten yritysmaailmassa? Tuossa viime kesänä McKinseyn tutkimus kertoi, että suomalaiset suuryritykset on kasvanut vertailujaksolla 2% per vuosi, kun kansainväliset verrokkiyritykset on kasvanut 8% per vuosi viimeisten vuosikymmenen aikana. Jokin tässä nyt sitten yrityksissä on myöskin ollut, koska jos me Suomen kasvusta puhutaan, hyvinvoinnin kasvusta, niin se tarkoittaa yritysten kasvua, ja yritysten kasvu voi meillä tarkoittaa vain yritysten kansainvälistä kasvua. Niin onko jotakin, mitä niin kuin suomalaisilla yrityksillä pitäisi tehdä paremmin tai oppia muualta sun kansainvälisen kokemuksen kautta, jotta me saadaan tämä kasvu vauhtiin niin kuin se pitäisi? Ja mä sanoisin ehkä niin kuin tavallaan, mulla on kokemusta olla hallituksen puheenjohtajana sekä pääomasijoittajien omistamisyhtiöissä, että pörssiyhtiöissä, että yksityisissä yhtiöissä. Ja
Ja kun mä oon katsonut sitä tavallaan sitä nälkää, millä esimerkiksi pääomasijoittajien omistamat yhtiöt niin kuin vaativat ensin omistajana hallitukselta, ja hallitus totta kai toteuttaa sitä omistajan vaatimusta, niin kyllä se edellyttää myöskin aktiivisempaa omistajuutta ja aktiivisempaa niin kuin otetta omistajilta. Mä tiedän, että tämä voi olla jonkun verran kontroversiaali asia sinällään, mutta olen nähnyt sen niin kuin esimerkiksi just pääomasijoittajien omistamisyhtiöissä, millä tavalla se niin kuin väkisin tuodaan se kasvunhakuisuus sinne. Ja se saadaan aikaa. Joo, tämä on tärkeä pointti. Omistajista se lopulta lähtee yksityisessä yrityksessä ja taloudessa. Ja kun mekin erilaisia tutkimuksia tarkkaan luetaan, niin kyllä esimerkiksi kun tätä suomalaista Mittelstand-sektoria, joka on vähän ohut meillä, vertailee verrokkiyrityksiä, niin niissä yrityksissä, joissa on omistajastrategia kirjattu kirkkaan selvästi paperille, ikään kuin hallituksen selkänojaksi, niin niiden kasvuluvut on selkeästi parempia kuin niiden, joissa omistajastrategia on epäselvä. Ja näin yksinkertainen asia, niin voiko tällä olla niin suuri merkitys sun niin kuin tavallaan näppituntuman kautta? Ei se ole ainoa asia tietystikään, että niitä on paljon muitakin asioita, jotka siihen vaikuttaa, mutta se on yksi asia, joka on kuitenkin merkittävä. Joo. No entäs sitten tämä kasvuhakuisuus muuten ja yritysten kansainvälistyminen? Onko näkemyksesi mukaan niin kuin suomalaisilla yrityksillä jotain takamatkaa tai jotain opittavaa vaikkapa ruotsalaisista tai saksalaisista tai ranskalaisista tai yhdysvaltalaisista yrityksistä? Joo, me ollaan vähän varmaan, me voitaisiin olla varmaan aktiivisempia kyllä tuonne maailmalle menemiseen ja markkinointiin, mutta kyllä mä sanoin, että kyllähän suomalaiset on huomattavasti niin kuin aktiivisempia nykyään kuin mitä 20 vuotta sitten oltiin. Et kyllä nyt kun on ollut näillä vaikka valtiovierailulla mukana, niin onhan siellä niin kuin tosi osaavaa suomalaisporukkaa mukana niissä. Et ollaan aktiivisia myymään ja on hyviä tuotteita ja ei olla enää sellaisia niin kuin tyypillisiä niin kuin introvertteja suomalaisia siinä mielessä. Niin, tämä on tärkeää, että lähdetään maailmalle. Nimenomaan se, että tutustutaan niihin markkina-alueisiin. Voidaan tehdä analyysiä ja Exceliä tehdä, mutta ennen kuin sen kouriin tuntuvasti nähdään itse ja tavataan niitä toisia osapuolia ja nähdään se markkina omin silmin, niin hankalaa on lähteä vientiä tekemään. Kyllä. Sähköpostin välityksellä ei niitä uusia liikesuhteita solmita. Eikä pelkästään Teamsia ottamalla. Ja toki sanoit valtiovierailut, niin meillähän on kyllä ehkä kaikkia aikoja aktiivisin presidentti tämän viennin edistämisen kannalta, että hän matkustaa paljon ja aina on yritysdelegaaniot mukana ja mietitty, miten vientiä voi edistää. Kyllä, ja se on hieno juttu se. Ja näyttäisi myös hallituksen ministereillä olevan, ei pelkästään ulkomaankauppaministerin harteilla, vaan laajalti ministerit ottaa yrityksiä mukaan. Joo, ja mun mielestä myöskin kansanedustajia on mukana näissä, että sekin on hieno juttu, että niitä on ollut näissä valtiovierailulla mukana, ja kansanedustajat käy muuallakin ja ovat ottaneet niin kuin aktiivisesti tämmöisen positiivisen otteen myöskin tukea yrityksiä siinä, niin se on jokainen kun käy näissä niin eri puolilla, niin voivat auttaa jollakin tavalla. Joo, ja me kauppakamarit ollaan uudistamassa strategiaa, niin siellä keskustelussa on kyllä noussut myöskin tämä, että kauppakamareiden ja keskuskauppakamari pitää niin kuin olla enemmän myös tätä kansainvälistä vientiä vauhdittamassa uusilla toimilla ja enemmän ja enemmän. Joo. Me ollaankin, että tämä ei voi myöskään olla valtiovallan harteilla, vaan yritysten järjestöjen ja yritysten tavallaan verkostojen. Ja vaikka siis niin kuin valtiovalta luo tämmöiset puitteet näillä vierailulla, niin kyllä se yrityksen täytyy itse se kauppa siellä tehdä. Niin on. Meistä se on kaikista kiinni. Näin meilläkin, kun presidentti Stubb kävi Intiassa valtiovierailulla, olin siellä yritysvaltuuskunnan kanssa mukana ja siellä ei kaikki mennyt ihan maaliin joka yrityksellä ensimmäisellä kerralla, niin meillä on tarkoitus ensi syksynä viedä yrityksiä Mumbaihin uudestaan tapaamaan intialaisia konglomeraatteja ja autetaan niin kuin kauppakamarina tätä. Että ei muuta kuin vain yritykset mukaan ja rohkeasti lähtekää maailmalle tutustumaan ja verkostoitumaan, kun sinne lähtee yritysvaltuuskunnan mukana tai yritysporukassa lähtee viennin edistämismatkalle, niin myös se kanssaoppiminen on tärkeää. Vaihdetaan kokemuksia, että onko joku jo markkinalla ja miten on onnistuttu kaupassa. Joo, ja sellaisia, jotka ei ole useammin ehkä avannut uusia markkinoita, tai tällaiset erityyppiset delegaatiot on hirveän hyviä tapoja lähteä siihen mukaan. Siinä on sitä kontekstia tavallaan, ja
kaikki on niin kuin samanmielisiä ja kaikki, jotka tulee niihin tapahtumiin, niin niillä on myöskin joku halu sieltä löytää jonkunnäköinen yhteistyökumppani. Niinpä. No, mites miltä se Suomen tulevaisuus näyttää? Ehkä sanon itse pohjalle sen, että on tässä niin kuin tavallaan kasvua odoteltu ja tehty kovasti sen eteen töitä ja pettymyksiä saatu, mutta kyllä aika resilientisti on tässä yritykset sopeutunut ja yhteiskunta sopeutunut. Ja nyt on saatu tämän vuoden alussa hurjia kasvulukuja suorastaan Suomesta, että noin vajaan prosenttiyksikön kasvoi edellistä neljänneksestä talous, joka on koko EUn suurin luku. Niin miltä susta se tuntuma on, että joko tämä talous tästä lähtee nousuun? No me siis tietysti Patrialla voidaan tehdä oma osuutemme siitä ja toivotaan, että me pystytään tuomaan niin kuin oma osuus tähän kasvuun sillä, että meillä on hyvä toimittajakenttä täällä Suomessa. Me tarvitaan paljon näitä keskikokoisia toimittajia itse asiassa meidän ostot on jatkuvasti kasvussa ja se tuo omalta osaltaan sellaista, mutta sitten tietysti näiden, jotka on meidänkin toimittajia, niin täytyy kasvaa muuallakin, mutta me halutaan olla auttamassa tätä koko Suomen teollisuutta kasvuun. Kiitos Panu Routila. Olisiko sulla vielä jokin neuvo tuommoisena kansainvälisen yritysuran tehneenä niin toimitusjohtajille, joka painiskelee ja miettii tämän kasvun ja kansainvälistymisen kanssa, niin mitä kannattaisi tehdä? Yksi neuvo tai 3 kohdan vinkkilista? Mä haluan ensimmäisenä antaa sellaisen neuvon nuorille, että opiskelkaa kieliä, koska tuonne maailmalle kun menee, on ihan toinen juttu mennä maailmalle puhumaan toisen äidinkieltä. Se keskustelu on paljon syvempää ja paljon parempaa, kun keskustelua käydään edes toisen äidinkielellä. Mutta huonolla kielitaidolla niin ei onnistuta valitettavasti tekemään niin kuin kauppaa. Toinen kohta ehkä on tämä innovaatioihin keskittyminen ja innovaatioiden aikaansaaminen ja innovaatiotoiminta. Ja kolmas on sitten tietysti tämä kaupankäynti, markkinointiin satsaaminen ja viennin tekeminen. Niin nämä on ehkä ne 3 asiaa, mihin kannattaa keskittyä. Näillä opeilla varmasti suomalaiset nuoret ja tuoreimmat yritysjohtajat pääsee tähän kansainväliseen kasvuun. Toivotaan. Lämpimästi kiitos Panu Routila, Patrian toimitusjohtaja vierailusta Romakka-podcastista. Kiitoksia. Ja nähdään me taas viikon päästä.